unboxausta ja vihdoin viimein saatiin tää paketti tänne kotiin asti, että tässä nyt on vaan pieni ongelmi tässä UPS:n kanssa taas jälleen kerran ollut tää koko vuoden ajan ja ei nyt sano, että ovikoodia ei koskaan ole missään näkyvillä ja se johtuu myös siitä niin, että kun tämä UPS:n hieno tarra lätkästään tähän päälle, niin silloin se ovikoodi myös häviää täältä näin. Ja UPS:llä kun ei ole soittopalvelua. Mutta GLS lukee paketissa ja eiku UPS toimittaa. Niin. Siinä on se syy ihan, että miksi mä käytän UPS on se, että koska mä jaksan hakea niitä postista. Ja UPS oli ennen tätä vuotta hiton nopea. Aina se oli osoite, puhelinnumero tai vastaava, niin aina soitettiin etukäteen ja ovikoodilla tultiin suoraan oven taakse sitten. Ei ole ovikoodia täälläkään, mutta se on jossain tämän lapun alla, mihin on nyt sitten perjantaina liimattu uusi lappu, koska torstaina ei pysty toimittamaan. Koska kuljettaja on katsonut vain sen silloin, että ahaa, siellä on ovikoodi, hän ei jaksaisi katsoa, että onko paketissa merkitty koodia ja lyönyt sen vaan, että tarvitaan turvallisuusluokitus. On näin vielä kivempi avata kuin noin Kiinan paketit, mitkä on teipattu täysin umpeen. Mitä meillä on täällä? Kuulia, Rocketsin pioja, ihmeen värisiä pioja, lisää kuulia. Tämä on siis ihan sen takia otettu, koska noita sai ilmatteeksi kuntiosta aikaisemman tilauksen perusteella. Sai käytettyä bonuspointteja, mitä meillä on. Sitten meillä on GFC:n All You Need Combat Dumppi. Tämmönen pieni dumppi. On kyllä aika sopiva kokoinen itsellä. Ja, tääkö oli ilmanen. Ei sen puoleen. Ei tarvitse kyllä, muistaakseni tämä pieni dumppi ei muistaakseni maksakaan. Olisikohan ollut jotain 6 euroa, jos sitäkään Gunfirestä siis taas jälleen kerran. Sitten meillä on Kiinan juomatasku. Tai juomarakko, miksi tätä haluaa kutsua. Sekin on GFC:n valmistava. Tämä tässä maksaa joku 3 euroa. Tämä on 5 euroa täällä. Siellä on kahta samanlaista. Toisessa on tää on vihreä ja toisessa on olive green ja toinen maksaa 2 kertaa enemmän. Joten en ymmärrä eroa. Ja sitten meillä on Spekna Armsin yksi midi-lipas lisää. Ihan sen takia, että olisikin meillä on lippaita sitten. Jos ei muuta, ne heitetään vihollista lippailla, jos kuulat loppuu. Rocketsin kuulat. Kulma turpoavat. No. Siinä on 2000 kuulamerkkiä. Saa käyttää nopeasti pois. Ja ei siinä muuta. Tässä oli tämän unbox taas tällä kertaa. Koko kasan maksut. Taisi olla postikulunen joku parikymppin luokkaa. Ja se nyt on ihan ok. Et seuraavana todennäköisesti tulee, jos nyt tuosta luodoutista. Kunhan nyt sanoin housut vielä asettumaan, niin luodaatista kokee yhden videon ja sitten se pitää kameraa virittelemään tuohon pelikäyttöön, eli ottaa sitten
virittelemään kiinni kameraa johonkin suuntaan sitten, että saa pelivideoita. Mutta tässä oli unboxi tällä kertaa ja taas Gunfirestä vähän lisää tavaraa. Ja ei, se on sitten kun pyssyä kasaa ja kentällä heiluttelemaan piippua.